Herkkyyssähän on niin kuin aina hyvä asia. Että jos puhutaan siitä, että niin kuin sä tunnet ja näet, mitä sun ympärillä tapahtuu tosi herkästi, tai niin tunnet pienetkin muutokset siinä ympäristössä, niin sehän on tosi hyvä asia. Mutta se, mikä on sitten niin kuin ongelma, niin on se reaktiivisuus siinä. Että jos meillä ei ole tarpeeksi hyvää ja vahvaa beissiä rakennettuna, niin silloinhan me ollaan niin kuin koko ajan niin ulkopuolisten tekijöiden niin kuin armoilla. Ja ei se ole ihmekään, että silloin siitä herkkyydestä tulee taakka. Mutta jos me pystytään niin kuin pysymään tässä hetkessä niin kuin rentona meidän oman beissin päällä koko ajan, niin silloinhan siitä herkkyydestä tulee vain niin kuin voimavaraa, koska sulla on sisällä aina se rauhan tyyssiä. Mulla on mukava olla mun kehossa ja mun beissin päällä. Niin tässä tullaankin tavallaan siihen, niin kuin, siihen tiehen, että jos meillä ei ole hyvä olla meidän kehossa, niin silloinhan me niin kuin mennään sinne meidän niin sanotusti päähän ja yritetään vähän niin kuin huomioon aina jossakin muualla kuin täällä. Eli on kaiken maailman häpeää ja syyllisyyttä ja kaikkea tämmöistä. Niin kuin yksi Adam Meissner sanoi, että niin kuin, when you start looking at yourself and you find out you're rotten, eli alkaa katsomaan niin kuin itseään sisälle ja alkaa huomata, kuinka mädäntynyt on ihmisenä. Karu tapa sanoa noin, mutta se on oikeasti totta. Niin, mutta kaikki se on kuitenkin sen arvosta, kun lähtee katsomaan niin kuin itseään. Mä oon aina turvassa. Niin alkaa pikkuhiljaa laskeutumaan siihen oman beissin päälle ja siinä vaiheessa alkaa tulemaankin niitä käsittelemättömiä tunteita vaikka ulos. Ja joskus voi olla ihan hyvä käydä vaikka terapiassa tai jutella ystäville ja kaverille, että hei, että mulla on niin paska olla itteni kanssa tai näin. Niin, se mun pointti on se, että herkkyys on aina hyvä asia. Se on ainoastaan huono, jos me ollaan reaktiivisia. Eli meillä ei ole beissiä. Käykö tuo järkeä, mitä mä niin yritän sanoa? Kommentoikaa alle, jos on niin kuin, jotakin, mitä haluatte sanoa.